Kippis the vine. Hei! Minä olen nyt tämmöisessä kuule paikassa, kun... Johon se kävi... Kyyppari. Irvistelemässä. Tämmönen paikka kuin Jukebox. Joo! Tää on tämmönen... Tämmönen paikka. Pitäis olla norjalainen paikka, mutta täällä on norjalaisten kanssa yhtään mitään tekemistä, että... Molemmat pitäjät on ihan täältä kuule Kanarian saarilta. Että niinku pikkunen hoaksi. Mut ei se mitään. Juo maistuu samalta. Ronmia ja kolakolaa ja... Totta kai se kuuluu pien sitruunan siivu. Porukka on ollut hyvin täällä tänä päivänä ja myös kuultu karaokea. Tuolla perällä karaoke isäntä kärppäilee jotakin tota noin niin emäntää, mutta tota noin ilmeisesti ei tullut käpyä tällä kertaa. No dice. No. Ei aina voi voittaa. Jees. Mutta ihan maukkaat juomiset. Täällä. Pimeydessä tänään. Siinä vielä toinen omistajista. Kyllä. Ymmärtävät yskän. Jeppis. Hei. Täältä sitten niin paljon kuin tähän.